Moi! Nyt on 10. joulukuuta ja tänään mä pelaan yksin, koska on taas keskiviikko. Niin nyt vähän niin Sapsala ja Ypsilon trendit, niin meitä tänään kertaa nähdä, niin mä nyt kuvaan yksin. Juu. Aivan. Joo. Meidän voitais pelata Dress to Impress. Mennään. Niin. Kester. Tähän on dippien mukana, niin alkaa sitten meikki. Tänne hiukset. Sitten laitan mustaksi. Mä teen tän niin jotenkin aina. Mutta joo. Ja mä siis tiedän tätä juttua. Mä teen vähän mustan outfitin. Ja nyt on näköjään tutorial läpi. Mä teen kaikki mitä mä täältä nyt tarvin. Tää voita. Tässä olisi myös tutorial mitä mä yleensä teen. Sit nää mustaksi. Tai sillä verran mitä ikinä teettekin. Joo sit tuotettiin. Nää lasit. Mustaksi. Sit täältä tää hame. Mustaksi. Näin. Sit jos haluaa niin voi laittaa ne paperia. Siis tässä on 2 paperia. Jos et tiennyt. Ei tässä näin ole sitten paitaa. Kengät. Mikä toi väri on? Sit kengät. Noin puutsit. No, tässä on niinku valmis, mutta jos kerkeette, mä kerkeette, koska mä tulin nyt keskeräseen. Niin otan vaikka, nyt tää ei enää kuulu tähän. Se on oikeesti yksi taidollinen. Tää on just se. Joo, sit laitetaan toi koro. Niin, sitten laitetaan sinne nyt korotus. Häh? Mulla on 13 silmiä. Onks 13 muka maksimi item? What?
Eikö se ollut 18? No sitä aikaa 12 outfitista. Ja sit kun äänestyksiin. Mä tykkään poppia hyvin. Piti kunnolla oikaan siitä nopeesti. En tiedä mikä teema, mutta miksi on kukki ja miksi on tämmönen yhden pisteen. Mulla ei ole mitään poustakkia. Tää on 6. 6, 7. Tätä katsii sitten oikeastaan niinku kaikkaa. Toinen se on se pisti ihan vähemmistä. Tää on ihan ok. Mä antan 2. Kato sinne äänestää. Eiks nyt pitäis olla joulu? Ja täällä ei niinku oikeesti näytä edes joulua. Oi, otan tosi paljon. Yes, tää on pikkina. On takia pikki on mun lemppariväri. Ok, tää on aika hyvä. Mä 2 myös. Ei saa antaa 3 isompaa välissä. Annetaan 2. Koska muuten sä häviät. Ja mä yritän siis... Ok, nyt on mä. Jotenkin ihan ok. Joo. Katsotaan ketkä voittaa. Olin toinen. Onko? Mennä sen muuttua katsomaan. Sitten seuraavan pelin. Seuraava teema on Forest. Mä en oikeesti nytkään tiedä. Mikä on Haunted? Onko nyt menee vähän eri? Niin mä näytän vaikka Runet. No joo vai. No pitää todellakin vetää. Tänään mä en saa tähän yhtään. Ai niin joo. Mä en näyttää viime. Ei, nyt mä en tiedä. Pitkälle. Mä en näyttää viime. Mä otin sitä nää jutut. Ihan varhaan. Ei, taakse pitää soidata. Mä en tykkää siitä kahdesta. Et niinku takana ei oo mitään hiusta, mutta edessä on hiukset. Api, upi, upi, tapi. Jos Elsa saatiin ja katsot tätä niin
tiedätte mitä tuo tarkoittaa. Joo, mä en kiele. Pitäisikö vaihtaa? Ei se on nyt hetkellinen vaan. No, sitä ei varmaan saanut hyviä. Ei ois varmaan saanut aikaa hyviä pisteitä, mutta mä yleensä tykkään tässä saman, niin mä nyt yritän henkään erilaista. Kun mä en saa katsoa mitään, niin kaverin minua viimeksi. Mä näen. Ui, yksi. Mikä on toteuttaa? Nyt. Pitäisikö laittaa tää? Mä otan tämän. Mä en osaa puhua, mä tykkään käyttää meitä. Jes nää hyvät putset. Laitan nää. Mulla on 3 minuuttia aikaa ja mä laitan tälle. Kittaaks näin? Siis valkastakot. Tai niin olla. Niinku olkiin, mitä se oli? Mulla ei ees. Mikä tää on hieno? Miksi kukaan ei kertonut, että tää on tällainen? Kyllä se pitää. Mä testaan tonne, että se piskuisi pystyy. Totta kai sopiiko se muuten. Sitten loput valkoisella, koska tää tämä aika. Tai mä käytän tässä niinku. Mä otan myös toi ja toi pois. Anna nääkin nyt. Voi toi olla valkoista. Sit niinku. Nää vois olla valkoista. Noin nyt se korostaa just. Koruja. Eiks toi joku lumiikki joku on? Se vois kai näin siihen, että täällä ei mitään muuta naisia. Ja näyttäkää väriä pysty vaihtaa niinku mustaksi tai valkoiseksi. Nyt tällainen. Juu. Pois. Oh my god, noi siivet. Mistä tyyppi tuolla? Missä meni? Kyse. Juu niin. Mulla on kohta varmaan kiire. Ei toi. Mulla on nyt tsekkaa. Mulla on kiire. En kyllä kanu mitään. Jee. Onko tästä mitään näköinen? Olisi voinut laittaa lasit, mutta edelleenkin anteeksi, jos ääni ei oo kauheen hyvä. Otetaan mä satumetsä. Mä teen jonkun vitsi pirun. No joo, tää todellakin. Äktäpyörä. Ui, mä. Typiru.
mä oon ohjattanut äänestämään. No, antaa mä läpi 3 vaikka. Se on ihan hieno. Lykätään, mutta... Kertokaa, jos kommentit on päällä, niin kertokaa. Haluatteko te ASMR-video? Ja painakaa myös videolle, jos ette ole vielä painaneet. On kytkä. Niin taas äänestää. Tämä oli varmaan vikaa jollakin. Minä on pakka nyt tällä kakstaan hemorumaa. Tuskin tulen voittamaan tää kierrosta. Oi, tää on... Miksi on samat housut kuin mulla ja samat paita kuin mulla? Ja samat kengätkin. Matki mua varmasti. On sillä vielä 2 tähteä. Totta kai en muittele. Vähän arvottuu. Miksi mun teet tuolle pisteet? Ei tuolla leivellä. Mä saan näitä asioita pois. Hyvä peliä silleen. Mikäs tää? Mä haluan lunta eiku vielä. Mä katon sen. Ja me nähdään kohta. Tää video ei tässä, niin nähdään seuraavan videon parissa. Moikka!